Moikka vaan kaikki, täällä jälleen Joona. Tästä videosta mä oon aika todella innoissani, sillä seuraavaksi me tullaan katsomaan maailman vaikuttavimpia valokuvia. Eli joitain valokuvia, jotka ovat jääneet historiankirjoihin niiden mahtavuuden vuoksi. Mitä tässä tapahtuu? Onko tuossa joku... Oh, herran tähden. Siellä on joku buddhalainen munkki tulessa. Ja porukkaa on edessä. Mikä tämän konteksti on? Tän niminen kaveri oli vietnamilainen buddhalainen munkki, joka poltti itsensä kuoliaaksi. Ja tuo teko oli ilmeisesti protesti sen ajan presidentille, joka politiikallaan sorti buddhalaisia. Äärimmäisen mielenkiintoista. Sen päälle kaadettiin 19 litraa bensiiniä ja 10 minuutin kuluttua ruumis kaatui selälleen. Jeesus. Okei, nyt mua todellakin kiinnostaa, mitä nämä loput kuvat on. Tietenkin, tää on ihan klassikko. Tää on siis sellainen, mikä löytyy useista kodeista tauluna. Nää on niinku siis näitä työläisiä, jotka New Yorkissa pilvenpiirtäjä ilman mitään turvavälineitä rakensi. Mä taisin tehdä videonkin näistä kavereista. Siellä oli aika paljon myös suomalaisia ollut tekemässä, muun muassa jotenkin intiaanien ja irlantilaisten kanssa. Ne oli niitä hurjapäisimpiä, jotka latettiin niihin kaikista kovimpiin hommiin korkeuksiin. Ja ne on tosi kiehtovia tarinoita, mitä sieltä on syntynyt. Ehkä eniten mä tykkään siitä, miten aidosti ne on rauhallisesti tuossa tilanteessa. Ei vaan kiinnosta. Tosi kovia jätkiä. Falling Man, joo, tämän mä tiedän. Tää on siis World Trade Centereiden aikana silloin, kun lentokone tosui niihin torneihin, niin ihmisiä hyppi pois sieltä torneista, koska sisätiloissa oli vielä hirveämpi tilanne. Ja tää on yksi ikonisimpia, mikä mä muistan jo ihan lapsena nähneen. Ja mä väittäisin, että jollakin tapaa muun muassa tää kuva traumatisoi mut silloin 8-vuotiaana, tai siellä 8 silloin. Mä olin sairaana kotona ja mä muistan silloin, kun tää tapahtui ja kaikki kanavat alkoi lähettää lähetystä niistä torneista. Ja mä en silloin ihan vielä hiffannut, että niin mitä, onko toi siis oikeasti tapahtunut. Että jotenkin mä ajattelin, että tää on vain jotain elokuvaa, mutta hyvin nopeasti kävi selväksi, että oli tapahtunut oikeasti jotain tosi kauheata. Ja vaikea kuvitella, mitä tuolla kaverilla päässä liikkuu tuolla hetkellä. Tuskin kovin paljon. Avaruuskuvia. Tää on ihan klassikko. Elikkä tää on tosiaan kuun pinnalta otettu kuva maapallosta. Kattokaa, miten upean näköinen planeetta se on. Mä en pysty kuvitella sitä henkeä salpaavaa fiilistä, kun on Apollo tehtävällään kattoneet maata ja olleet vaan silleen, että tuolta me tultiin, veljet. Mä en tiedä minkä takia, mutta tällaiset kuvat saamassa aina aikaan kylmiä väreitä. Jotenkin se on vaan niin mahtava näky, mitä kaikkia ihmiset on pystyneetkään saavuttamaan. Atomipommiräjähys, totta kai. Se on ollut historian kannalta aika merkittävä tilanne. Ihan hirveä tilanne. Ja tää kuva muistuttaa siitä, miten valtava se tuho oli ja miten korkealle ne savut nousi. Jos mun itse pitäisi lähteä veikkaamaan, että miten ihmiskunta tulee todennäköisesti joskus tuhoutumaan, tai ainakin suurin osa ihmistä tuhoutuu, niin mun isoin pelkoni on se ydinsota. Toivottavasti se ei meidän aikana tapahdu, mutta koska niin monella valtiolla on ydinaseita, niin mä näen aina, että se riski on olemassa. Toivottavasti me ihmiset ei olla niin idiootteja, että joskus pitäisi vielä uudelleen käyttää ydinaseita. Tää on sulonen. Wholesome. Sieltä ollaan sodasta palattu ja ilmeisesti oma rakas löydetty sieltä ihmisten joukosta. Suuria tunteita. Mä voin kuvitella kyllä se helpotuksen tunne, kun sota on ollut ohi. Varmasti täällä Suomessakin niin monet miehet, jotka pääsivät takaisin koteihinsa maaseudulle, niin ne tapaamiset on varmasti ollut täynnä tällaisia hetkiä. Tää on Hubble-teleskoopilla otettu kuva. Mä rakastan näitä. Nää on Hubble-teleskoopin ottamat kuvat, on jotain sellaista, mitä teidän kannattaa googlettaa. Ne on aivan uskomattoman upeita. Mä muistan, mikä sen teleskoopin nimi oli, mutta eikö nyt tässä joulukuussa launchata avaruuteen uusi teleskooppi, joka on kaikista voimakkain teleskooppi, mitä ollaan ikinä lähetetty maata kiertävälle radalle. Sitten kun se alkaa lähettää ensimmäisiä valokuvia, niin herran jestas, meillä tulee olemaan silmäruokaa. Man on the moon, baby. Totta kai, totta kai. Se on mielenkiintoista nähdä, että milloin NASA tai SpaceX tai mikä tahansa näistä avaruusjärjestöistä lähettää seuraavat kaverit kuuhun. Tässä on ollut aika pitkä väli, joten voisi olla ihan kiva käydä uudestaan siellä. Ja miksi vaikka rakentaa jotain? Mä en vieläkään ihan hippaa sitä, että kun nyt niin kovasti jo puhutaan Marsiin menemisistä, niin eikö joku avaruusasema olisi ihan hyvä kuuhunkin tehdä? Tuntuisi ainakin, että tosi paljon tärkeää tiedettä voitaisiin siellä tehdä. No, mutta sehän on Hindenburgin tuho. Tää ilmalaivan tuho oli käytännössä se, mikä sinetöi, minkä takia ilmalaivat poistettiin lopulta käytöstä, joka on tosi harmi, koska noi oli niin upeita aluksia, mutta hyvästä syystä lentokoneet on nykypäivänä paljon kätevämpiä. Tää on tää, mikä sen nimi on, miksi mä muistan? Che Guevara, oliks se?
kuitenkin se kaveri, josta on otettu tää ikoninen valokuva ja tää samainen löytyy niin monesta teepaidasta ja juomamukista ja ihan kaikesta. Se on käytännössä vastarintaliikkeen ja niinku kapinan symboli ehkä nykypäivänä, tai ainakin sellaisena mä oon tulkinut sen aina, ja tää on tosi voimakas kuva, ehdottomasti. Tässä kuvassa ei lue kontekstia, mutta mä oon aika varma, että tää on kaikista ensimmäisin valokuva, mikä ollaan ikinä otettu. Jos mä oikein muistan. Tää on siis otettu 1826, ja se on tällainen niinku maisemakuva. Se on otettu vissiin ikkunasta, ja siellä näkyy vähän rakennusta ja horisonttia ja sen sellaista. Tästä se kaikki lähti. Nykyään meillä kaikilla on puhelimessa kamerat ja valokuvia ylipäätään. On ihan valtavat määrät, siis kuinka mahdottoman paljon internetissäkin. Mä oletan, että tää on kaikista ensimmäisin röntgenkuva, mikä ollaan otettu. 1895. Anna Berthan kädestä otettu kuva, jossa näkyy selkeästi noin luut. Ja tämän jälkeen totta kai tätä alettiin sitten enemmänkin hyötykäyttää ja kehittää vieläkin eteenpäin. I have seen my death oli ilmeisesti se, mitä hän sanoi tämän kuvan ottamisen jälkeen tai jotain. Tää on todella eeppistä. Hei, mä oon nähnyt tää joskus. Tää on siis lapsityövoimaa vastaan tai jotain. Elikkä silloin oli... Pitsikö mä muistaa tarkkaan? Ihan hirveät määrät lapsia oli töissä esimerkiksi kaivoksilla tai sairaaloissa. Ja tähän haluttiin muutosta ja tämän kuvan ajateltiin, että tää olisi sellainen vahva viesti korkeimmille voimille, että saataisiin muutosta. Ja se kyllä välittyy tästä, onhan tää puhutteleva. Lasten pitäisi antaa olla lapsia silloin, kun ne vielä on lapsia. Tätä aikuisetta kestää niin kauan, että ei ole mikään kiire lasten mennä töihin. Ja tää kaveri taas on Gandhi, eli tää on tää Intian itsenäisyysliikkeen johtaja. Ja, ilmeisesti kuvan konteksti on se, että tässä hän on vangittuna ja ilmeisesti siellä sitten huostaan otettuna hän rakensi tollasen oman onnenpyöränsä tai mikä toi on, maailmanpyöränsä. Gandhi oli kovasti väkivaltaa vastaan ja sellaiseen eikin halunnut sortua. Okei, mä oletan, että... Mä en tiedä, mikä tekee, mä aina ällöttää tällaiset kuvat, kun ollaan kohdusta otettu, mutta taitaa olla ensimmäisimpiä kuvia, mikä on otettu kohdusta. Ja siellä on lapsi kehittymässä. Mä en tiedä, mä en tykkää katsoa tällaista. Vähemmän yllättäen täällä on tosi paljon sotakuvia, D-Daytä ja Hitleriä ja muuta vastaavaa, mutta mä en ihan kaikkia kuvia tuu näyttämään. Mä pompin näitä vähän silleen reippaasti. Pysähy sellaisiin, mikä mua itseäni kiinnostaa erityisesti. Tää on ensimmäinen valokuva, mikä ollaan otettu matkapuhelimella. 1997. Okei, oletettavasti tässä kuvassa, oletettavasti aviomies lyö hänen vaimoaan jossakin takahuoneessa, tai täällä joku vessa. Ja tällä haluttiin nostaa keskustelua perheväkivallasta. Sellaista väkivaltaa, mitä tapahtuu arjessa, mutta jostakin syystä siitä ei kehdata vaan pitää ääntä. Ja vaikka sen kertoisikin vaikka sukulaisille, niin ne ei välttämättä usko sua. Ja tää on ollut varmasti siihen aikaan hyvin puhutteleva kuva. Otettu 1982. Mä rakastan tällaisia kuvia, mitkä ei ole niin vakavia, koska kaikki näistä on tosi synkkiä. Mutta tää on siis sitä aikaa, kun Ranskassa on viimein päässeet myös tummat ihmiset elämään normaalimpaa elämää ilman, että he joutuu kaltoin kohdelluiksi. Ja tällä kuvalla haluttiin viestittää sitä, että ajat ovat menossa paranemaan päin. Hyvännäköinen pariskunta. Tosi onnellinen otos. Oi että, vitsit, mä rakastan vanhoja valokuvia siis. Vanhat valokuvat saa aina musta aikaa kylmiä väreitä. Tää kuva on otettu 1888 ja ilmeisesti tää on otettu joltain New Yorkin syrjäkylältä, jossa tiedetään olevan paljon rikollisia maahanmuuttajia ja kodittomia. Ja ilmeisesti kuvan rikollisuuden vuoksi tuonne ei todellakaan kannattanut mennä. Mutta kuvanottaja on ollut joku journalisti, joka halusi silti mennä katsomaan, mikä siellä on meininki. Ja hän sai otettua tämän otoksen. Kiinnostaisi tietää, että mitä tapahtuu tämän kuvanottamisen jälkeen. Tämä on otettu 1904. Ne on siis intiaaneja, eli Amerikan alkuperäiskansalaisia, joiden tilaa vietiin tuohon aikaan koko ajan enemmän ja enemmän, ja heidän piti aina sen mukaan adaptoitua ja siirtyä aina vaan syrjemmäksi. Sillä välin, kun isoja kaupunkeja rakennettiin, kaivostoimintaa aloitettiin ja maata valloitettiin. Tämä kuva on Betty Crupplesta ennen Marilyn Monroen nousua. Sen täytyy olla yksi ikonisimpia näitä vanhoja naismalleja, joka ollaan kuvattu. Te olette varmasti nähneet Marilyn Monroen
valokuvat selvästi. Ja ilmeisesti tämä kuva oli hyvin suosittu, ja tätä pidettiin muun muassa motivaationa sotilaille, jotka oli toisessa maailmansodassa henkensä uhalla sotimassa. Ja tämä oli tavallaan tuotiin helpotusta esimerkiksi koti-ikävään ja siihen, että tämä on se syy, minkä takia me puolustetaan meidän maata. Eli sitä pidettiin sellaisena moraalin nostattajana. Se voi muistuttaa äitistä, vaimosta tai ihan mistä tahansa. Legendaarinen Loch Ness-hirviön kuva 1934. Tästä tapauksesta itse asiassa mä kerron mun kirjassani. Siinä oli yksi aukeama kokonaan Loch Ness-hirviölle. Mutta sanottakoon nyt se, että tämähän on siis täysin feikkikuva. Ja tämä oli tarkoituksellinen jäynä, eli kuva on oikeasti otettu sellaisesta lelusukellusveneestä, johon oli kiinnitetty joku kalikka. Oliko tyyli joku puupalikka, joka oltiin tehty tällaiseksi Nessien pään muotoiseksi. Ja tällä onnistuttiin hämäämään ihmisiä pitkäksi aikaa, ja tää oli yksi isompia syitä, minkä takia Loch Ness-hirviöitä etittiin tosi kauan. No, musta tuntuu, että tässä voisi olla ihan tarpeeksi valokuvia nyt tähän hätään. Siellä oli paljon sellaisia, mitä mä odotinkin olevan, myös joitain sellaisia, mitä ei jostakin syystä tullut, vaikka mä luulin, että ne ihan varmasti olisi tässä. Ja lisäksi paljon kuvia, mitä mä pystyn näyttämään tässä videolla. Mutta kertokaa ihmeessä kommenteissa, mikä näistä kuvista oli teidän mielestänne kaikista vaikuttavin. Ja kertokaa joku yksi valokuva, mikä teidän mielestänne on yksi historian upeimpia. Tai ylipäätään sellainen, mikä on teihin joskus tehnyt ison vaikutuksen. Mutta, kuten aina, me tullaan palaamaan seuraavassa videossa. Nähdään siellä. Moi!